Hei ja tervetuloa mun kanavalle. Tänään mä esittelen teille desikuolin marteita punklaukun. Anteeksi. Laukussa on hopea sydämen muotoinen kuvio, jossa on paljetteja. Löytyy teksti love ja tietenkin desikuolin oma luku. Anteeksi. Sivutaskuissa löytyy kaksi tämmöistä isolla tai pitkällä ketjulla olevaa aukaisumekanismia. Nämä on siis todellakin petoketjutaskuja. Ja katsotaan, mitä mulla näissä on. Huulirasva. Siellä ei ollut muuta. Ja täältä löytyy kotiavain. Ne oli sivutaskut. Sitten mennään tänne pääosioon, joka kans on petoketjullinen. Mä tykkään siitä. Ja tässä laukussahan on lyhyt kantohihna, joten sen saa olalle. Tai sitten täällä säädettävällä pitkällä olkahihnalla sen saa jopa crossbodiksi. Tää on niin iso laukku, että en lähde sitten näyttää seisoaltaan. Mutta katsotaan, mitä mulla on täällä sisällä. Eli täällä on tavaroita, joita mä yleensä otan mukaan, kun mä lähden jonnekin asioille tai muuten vaan liikenteeseen. Löytyy ensimmäisenä käsidesi, Peach Mango. Tää on todella ihanan tuoksuna. Mä pistän sitä pikkusen käteen, kun se on niin ihana. Ja se ei kirvele, että siitä mukava käsidesi, jos sattuu kädet olemaan vähän rikki tai muuten vaan heikko iho, niin pystyy pitämään. Ja tuoksu on aivan taivaallinen. Eli täällä löytyy kaksi pikkutaskua. Mulla nyt ei muuta siellä ollutkaan. Sitten mulla on pieni vesipullo. Mä löysin tän yhdestä museosta. Sitten on DKNY:n lompakko. Takana on tämmönen avotasku. Ja nepparilla, kun alkaa se täältä, niin tuossa on korttitaskuja. Niitä löytyy lisää sisältä. Sitten on kolikkotasku. Ja tää on saffianonahkan tyylistä materiaalia. En ole varma, onko saffianonahkaa, mutta kestävää. Sitten on tämmönen Iberon punainen peili. Ja muistikirja. Täällä on erikseen osioita, kolme osioa välilehdellä varustettu, jotta löytää helposti kirjoittamansa asiat. Sitten löytyy särkylääkettä, nenäliinoja, muutama side. Sitten löytyy laastaria. Kynä. Kätevä, että pystyy ottaa asioita ylös lennossa. Sitten täältä löytyy vielä sisältä yksi petoketjutasku, niin katsotaan, onko siellä mitään. Se oli tällä kertaa tyhjä. Ja täällä on tällainen puuvillamainen punainen sisäkangas, josta mä tykkään. Ja siinä oli tällä kertaa mun laukun esittely. Peukuttakaa, tilakkaa mun kanava. Mä tuun tekemään laukkuvideoita varmaan jatkossakin, mutta päiviä en osaa sanoa. Mutta ehdottakaa jotain laukkua ja katsotaan, löytyykö multa se. Mutta tällä kertaa ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa ja nähdään taas mun kanavalla. Heippa!